kaupungin yhdyskuntatekniikan toimialajohtaja Mika Mankkinen. Käytetään tosiaan näitä mikrofoneja nyt, kun me on viimein saatu täällä salissa nämä toimimaan. Ja sitten yleisölle on myös kysymysten aikaa, niin kaksi mikkiä noissa telineissä, niin käyttäkää niitä. Kyseessä on Kuusamon yleiskaavan päivitystyön toinen yleisötilaisuus. Edellinen meillä oli kesäkuussa muistaakseni 5. päivä. Siinä esiteltiin yleisiä tavoitteita, osallistumis- ja arviointisuunnitelmaa tälle työlle, joka on todellakin päivitystyö, ja edellinen kaava oli täällä kaupunginvaltuustossa hyväksymismenettelyssä vuonna 2008. Reilu vuosi sitten hyväksyttiin valtuuston talousarviokeskustelun ja päätösasiakirjan perusteella luonnonvarojen suunnittelun käynnistystyö. Se tehtiin viime keväänä ja se on toiminut nyt tälle yleiskaavatyön päivittämiselle sitten semmoisena perusasiakirjana. Sieltä saatiin yleiset tavoitteet tälle päivitystyölle. Silloin 5.6. kun yleisötilaisuus viimeksi pidettiin, niin se käynnisti myös kuntalais-mökkiläiskyselyn, joka tullaan tänään konsultitoimesta teille esittelemään. Samalla tullaan esittelemään ne rakennemallit, mitä tämä työryhmä on työstänyt. Työryhmä, joka on tälle yleiskaavan päivitykselle asetettu kaupunginhallituksen toimesta. Ja sitten samaan konsultitoimesta tullaan vielä tämmöinen sidosryhmä työskentely esittelemään, jota tänään on vielä työryhmän johdolla työstetty. Tämä yleiskaavan laatiminen etenee osallistumis- ja arviointisuunnitelmassa esitetyllä aikataululla niin, että tämän illan keskustelun pohjalta työryhmän johdolla käynnistetään sitten varsinaisen yleiskaavaluonnoksen laatiminen. Ja toiveissa on, että se yleiskaavaluonnos olisi sitten huhtikuussa 2015, eli ensi keväänä nähtävillä yleisesti. Se on vähintään 30 päivää nähtävillä. Ja sitten sitä työtä jatketaan työryhmän, toki lautakunta, yhdyskuntatekniikan lautakunnan, kaupunginhallituksen ja kaupunginvaltuuston ohjaavien kokouksien pohjalta niin, että tavoitellaan, että joulukuussa 12 kuukausi 2015 on sitten ehdotus jotakunkin valmis niin, että se voidaan virallisesti asettaa nähtäville ja siitä sitten taas päättävien elinten kautta alkupuolella 2016 tämä kaava olisi tässä salissa valtuustossa hyväksymismenettelyssä. Tässä lyhyesti tämä aikataulu, mikä viranomaiskäsittelyssä täällä kaupungissa on. Me olemme sopineet tässä tämän tilaisuuden osalta niin, että konsultti Sweco Oy:stä Kimmo Vähäjylyt ja Johanna Lehti ja Riitta Yrjä Heikki tulevat esittelemään näitä aineistoja, mitä minä sanoin. Ja sovittiin niin, että kaupunginhallituksen puheenjohtaja Tuomo Hänninen, jos tulisi tänne jo ottamaan tilanteen haltuun ja toimistamaan tilaisuuden puheenjohtajana ja juontajana sitten myös tämän esittelyn osalta. Oikein lämpimästi kaikille vielä tervetuloa. Minä laitan kiertämään täältä osallistujalista ja laittakaa siihen ainakin nyt oma nimi. Ja jos edustaa jotakin tahoa muuta kuin itseään, niin sekin on syytä sitten mainita siinä rinnalla. Kiitoksia. No niin, kiitokset toimialajohtaja Mika Mankiselle ja omasta puolesta olette lämpimästi tervetulleita tähän ajankohtaiseen asiaan. Tässä on varmaankin Kuusamon elinkeinoelämän kehittämisen kannalta isosta asiasta kysymys. Mä toivon tietysti, että hyvin rakentavassa hengessä pystytään asiaa käsittelemään. Tämä on tietyssä vaiheessa ja prosessi etenee. Meillä on tämä työryhmä, ohjausryhmä, tämä yleiskaavan päivittämiseen seuraavanlainen.
allekirjoittanut on siinä puheenjohtajana ja Jarkko Tammi on yhdyskuntatekniikan lautakunnan puheenjohtajana mukana. Vuokko Käsmä, Varalla Mika Flöit, molemmat kaupunginhallituksesta. Sitten on Liisa Siitoluoma, kaupunginhallituksen varapuheenjohtaja. Heikki Kalunki, kaupunginhallituksen jäsen. Martti Turunen, kaupunginhallituksen jäsen. Jari Hentilä Naturpoliksesta. Jouko Käkelä, MTK Kuusamosta. Maunu Kilpivaara, metsähoitoyhdistys Kuusamo. Matti Pohjola, Kuusamon yrittäjistä, puheenjohtaja. Ville Aho, Ruka Kuusamon matkailuyhdistyksen puheenjohtaja. Sitten on Johanna Lehto, Kimmo Vähäjulkka ja Riitto Yrjänheikki, Sveko Ympäristö Oy:stä. Tällä porukalla on tätä käsitelty ja onko me nyt 5 kokousta on nyt pidetty, viimeinen nyt tänä päivänä käyty läpi ja siinä on niin päivitetty ja ne asiat, jotka nyt tässä esitellään. Taas saatte ihan tuoreeltaan asiat tietoa, että ne on saatu itse aamulla viimeiset asiat nähtäville ja te pääset nyt muutaman tunnin myöhemmin tänne, että hyvin avoimesti näitä asioita käsitellään ja toivotaan, että tavallaan että samassa hengessä pystytään menemään eteenpäin. Ja aloitetaanko sillä tavalla, että Kimmo, kun sä aloittaa? Johanna aloittaa. Johanna, olepa hyvä.